kuka mä oon. Mä oon Lotta ja nyt mä haluan näyttää sulle mun mielenkiinnon kohteet ja vähän kertoa itsestäni. Joten lähde mun matkaan. Hei San! Täällä on tosiaan Lotta 22V Turusta. Meneepäs jotenkin tosi kirjamaisesti. Tosiaan alun perin oon Raumalta lähtöisin ja oon myös asunut Helsingissä. Sielläkin ehtinyt asumaan. Tosiaan, miksi mä teen tätä? Niin mä oon tosiaan rakastunut kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Ja kaikkeen, mitä se pitää sisällään. Balanssin löytämiseen, ravintoon, liikkumiseen, elämään. Kaikkeen, mitä se pitää vaan sisällään. Ja lähdetään vaikka liikkeelle tuosta ravintopuolesta. Tosiaan mä oon reseptitehtailija. Mä tykkään tehdä reseptit itse, kokeilla kaikkea uutta ja tehdä kotona ruokaa. Gluteeniton ja maidoton puoli on hallussa. 1,5 vuotta sitten mulla todettiin IBS-oireyhtymä. Ennen sitä mietittiin keliakiaa. Mä olin leikkauksissa ja mennään joku kerta vähän tähän aiheeseen enemmän. Mut kuitenkin mun kaikki ruuat on gluteenittomia ja maidottomia. Eilen mä tein ihania pihvejä ja niistä mä tuun nyt näyttää teille pienen videokoosteen. Nyt on 10 porkkanajauhelia pihviä valmiit ja laitetaan ne uuniin. Ai että, eikö se ollut ihania pihvejä? Mä tuun siis tosiaan näyttämään teille, miten noi valmistetaan. Mä rupesin tosi paljon miettimään, että mä lisään Instagramiin ruoka-annoksien kuvia. Ne on oikeasti visuaalisesti todella hienoja. Mut mitä siellä ruoka-annoksen takana on? Mulla on tullut todella paljon viestejä, että sun ruoka-annokset on niin hienoja ja tosi taitavasti tehtyjä, että kuinka paljon aikaa sä käytät ja kuinka paljon se vie aikaa. Totuus on se, että ei se oikeasti vie paljon aikaa. Tietenkin mä tykkään suunnitella, mutta ihan perus arkiruoka. Smoothie bowlit, puurot, kaikki, niin mitä niiden kuvien takana on, sen mä haluan tulla näyttää teille. Mä haluan näyttää, että miten mä kotona teen sen ruoan, miten mä kokoon sen annoksen, mitä kuvan takana oikeasti on. Ai että mä odotan, että me päästään tekemään yhdessä. Te laitatte mulle vinkkejä ja ideoita resepteistä, mitä te haluatte oppia ruoka-annoksista. Ja mä näytän teille. Mistä mä pidän? No tosiaan, mä liikun tosi paljon, harrastan liikuntaa. Mä harrastan kuntopotkunyrkkeilyä, käyn kuntosalilla, juoksen, teen tosi paljon kotitreenejä. Meillä on kotona oikeasti todella paljon välineitä siihen liikkumiseen. Että se syy, että mulla ei ole nyt aikaa tai en mä jaksa lähteä, niin hei. Porrastreeni käytävässä, jos asut kerrostalossa. Kotitreeni. Et sä tarvii mitään välineitä. No sohva olisi hyvä, niin siinä pääsee tekemään hyviä ojentajapunnerruksia. Ja tietenkin ulkoilumahdollisuudet on hyvä käyttää hyödyksi ja kaikkea mitä voi tehdä ulkona. Mutta tosiaan, kuka mä oikeasti oon, niin mä oon ihan tavallinen tyttö, kuka on rakastunut kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Pitää myös pohtia elämää, elämän viisauksia ja analysoida, mitä kokonaisvaltainen hyvinvointi on ja miten mä löysin tämän balanssin. Voin sanoa, että tie on ollut aika mutkainen, ei todellakaan mutkaton. Et mikä se balanssin löytäminen oikeasti on? Ja mä haluan auttaa sua löytämään balanssin ja mä toivon, että näiden videoiden avulla me löydetään sulle balanssi. Koska mä oon aika paljon raivannut tietäni kuitenkin yksin. Mutta mä en halua, että sä teet sitä yksin. Vaan mä haluan olla apuna siihen ja mä toivon, että näistä videoista on apua. Mutta tietenkin mä tykkään, mulla on siis tosi pirskahteleva huumori. Mä rakastan nauraa, mä rakastan olla iloinen. Tietenkään aina ei ole hyvä päivä, mutta yritän pääsääntöisesti olla. Oikeastaan nytkin kun mä höpötän tälle kameralle, niin totta kai mä jännittää. Kun mä teen tätä videoa,
niin mä oon yksin. Mä oon siis täällä isossa talossa aivan yksin. Tai oikeastaan siinä on kamera. Mut sit kun tää video on tullut ulos, jota te ootte kattonut tätä, niin enhän mä sit oo enää yksin. Ja mä haluan teiltä todella paljon kommentteja. Lähettäkää hyviä ideoita, mitä te haluaisitte. Mistä aiheesta te haluaisitte, että mä puhun? Mä voin puhua, tai mä haluankin jakaa mun omia kokemuksia. Ja tavallaan niiden avulla niin te pääsette kiinni näihin asioihin. Eniten painotan nimenomaan mun omia reseptejä, mitä ruoka-annos kuvan takaa löytyy. Sitä mä tuun näyttämään. Miten mä valmistan reseptejä. Treenivinkkejä. Kotitreenejä. Ja ihan siis omia elämän pohdintoja. Mä kirjoitin hetki sitten sellaisen tekstin mun Instagramiin kuin Oman näköinen elämä. Niin vähän sen tyyppisiä asioita tullaan täällä pohtimaan ja siis pääsette mun mukaan. Se on niinku tän tarkoitus. Ja tässä oli nyt pintaraapasu, mitä mun YouTube-kanava tulee pitää sisällään. Aiheet vaihtuu, on reseptejä, on treenivinkkejä, on elämän pohdintoja, on vähän huumoria, on nauramista. Välillä mennään vähän syvällisempiin aiheisiin. Ja välillä mä pidän vähän semmosia My Day-päiviä. Muistakaa lähettää kaikki toiveita koskien reseptejä ja tietenkin toiveita, mitä haluaisitte kuulla. Ihanaa, ihanaa, ihanaa. Tästä tekee YouTubea. No niin, nyt sä näit, mitkä on mun mielenkiinnon kohteet ja mitä mä oikeastaan teen. Ja oikeastaan nyt mä haluan kuulla, että mitä mieltä sä oot. Ja lähdekö sä mun matkaan? Seuraava video ilmestyy kohta ja mä toivon, että sä tykkäsit ja nimenomaan lähdet mun matkaan.